come out of control. Morjesta porukka, mitä menee? Mun nimi on Tenho ja tervetuloa jälleen kerran Fortsan pariin. Ja meillä on Austin Mini, mikä tota niin, siellä on nyt sitten tavallaansa sillä lailla, että sillä pitäisi tänä päivänä päästä testailemaan. Ja ensimmäisenä mä käyn tässä Auction Housessa, koska mä laitoin tänne vähän tavaraa myyntiin. Ja tavara on tehnyt kauppansa, siellä on tullut vähän auctionia ynnä muuta. Mutta mä en nyt niistä rupea tällä hetkellä rahoja otteleen, koska onhan mulla nyt 236 tonnia kuitenkin rahaa, niin mä pärjään niillä ihan hyvin. Koska tässä on nyt sellainen systeemi ollut, että tää on tosi lujaa pukittanut varsinkin, no mä pelkään, että tää nyt lakaa justiinkin tähän kohtaan, koska ei meinannut päästä. Collect credits, antaisiko se mun kollektoida rahat? Mitä vittua? Koska mä oon yrittänyt tää 2 tai 3 kertaa jo ennemmin tässä niinku tavallaan offscreeninä, niin se ei oo antanut mun kollektoida noita rahoja. Hei, mistä hitosta mä sinne pääsin? Mä haluan nimittäin tehdä ton uudestaansa. Auction House, siis ei täältä, ei tuolta en päässyt. Mistä mä sinne menin? Mitä Venusta? Niin tuoltahan noin, eli Bentleystä raha pois, niin sitten on kaiken kaikkiaan varmaan rahat otettu kaikesta 2 tavarasta veks, mitä on saatu myytyä. Mä siinä pikkusen autotallia yritin karsia, koska siellä on kaikkea sitä turhaa romua, niin kuin esimerkiksi tää Bentley ja sitten se Aston Martin. En mä niillä dikkaa ajaa, enkä mä haluakaan niillä ajaa. Mä oon enemmänkin tämmönen menemies ja tämmösiä vanhoja kunnon hyviä ralliautoja, niin niillä yleensä. Okei, mutta sitten lähdetään katsomaan. Siis tää on kyllä, tää on aivan mieletön vehe, että tää Mini. On tää niin vitun kiikkeräkin vielä. Ja kaasusta suttua. Siellä jo. Olikos nimimerkillä Hengats tai jotain muuta vastaavaa, niin halus kaveri ostaa muuta tämän. 500 tonnilla, mutta ei. Ei pojat, ei me mennä 500 tonnilla tätä myymään. Vittu ja junan alle. Terve. Mikä sattuukaan? Vittu junan alle, heti suoraan. No joo, mut hei, täällä oli niitä uusia tota niin, mitä ei oo vissiin ajettu vielä, elikkä tuosta löytyis tommonen exhibition, niin kokeillaanpas, saadaanko Minillä vedettyä se. Mitäs poikia te ootta, hä? Kyllä, 400 metrin kuluttua olen saapunut my destinationiin. Elikkä tuolta ja näin! Elikkä siitä setup event. Tätä ajua ei olla ajettu ja nyt vedetään se ihan tosiaan vakiolla ilman mitään ihmeellistä, ilman mitään säihkyvää. Ja sikäli mikäli, jos kisa menee hyvin, niin, tai menee kuinka menee, niin mä käyn sitten tämän auton upgradeaamassa hieman paremmaksi. Mutta ui, katokaa, mikä on MC Jonetsilla. Nyt on MC Jonetsilla kyllä niin mieletön auto. Mahtavaa, että kuulu porukkaan noilla autoilla. Pääsee pitkälle. Minimissä on 6 vaihdetta. Mikseiköhän mä usko siihen? Ihan mieletön luise. Ei! No niin, otas hieman nyt pitäis. Juman! Tää ei nyt oikein. Tää on muuten sitten näköjensä just semmonen auto, että kun tää lähtee luistaan, niin tää sitten muuten lähtee luistaan. Mennään tähän sillai ehkä hieman hillitymmin, mitä viime kerralla. En mä voi mitään, se vaan puskee. Siis toi Volvo, mun on vissiin pakko ostaa se package, jotta mä pääsen tuolla Volvolla cruisailemaan. Siis tää on ihan naurettava auto. Ja viimeisenä! No, kyllä tätä vielä noustaan. Vähän kun saa totuttelua tähän autoon, niin kyllä mä uskon, että tätä varmaan päästään
Siis ei saakeli kun luistaa, ei niinku tapa voida mitään. Ei pysty puhumaankaan, menee aivan ihme atmosfääri tiloihin. Oi saatana. Kyllä se pysyy, pysyy. Onhan tässä nyt vielä hei kaksi kierrosta tämän kierroksen jälkeen, niin saadaan rökitettyä tämä porukka kyllä ihan sopivasti. No niin, Happy Hills jää siitä. Menee nuolemaan näppejänsä tyylikkäällä Volvolla, ja muuten toi vaaleansininen väri, niin se sopii tuohon Volvoon aivan jumalattoman hyvin. Yhdessä vaiheessa, kun mä katsoin tuommoista 200-sarjan Volvoa itselleni, niin mä nimenomaan katsoin vaan ja ainoastaan sen vaaleansinisellä värillä, koska toi vaaleansininen väri, se sopii mun mielestä tohon poriin niin kuin aivan jumalattoman hyvin. Se on hieno vaaleansininen. Vaikka ikinä muulloin ei tulisi pieneen mieleenkään ostaa vaaleansinistä autoa. Mutta 240 kohdalla on se poikkeus. Mutta siinä tekis mieli. Siis tää on kyllä ihan järkyttävä värkki. Todellakin odottaisin vain, että tähän peliin, niin kuin mä epäilen, että tulee varmasti jossain kohtaa, niin tulee varmaan jonkin sortin DLC:nä Volkswagenit. Koska eihän se nyt ole mistään kotosi, että aina ja ikuisesti on Forzassa ollut Volkswagenit mukana, niin yhtäkkiä niitä ei vaan enää olekaan. Niin mä epäilen, että ne on kuitenkin sen verran suosittuja autoja, että varmasti tulee jossain kohtaa DLC-pakettina. Saatanan rahanimijät. Mä en usko, että kyse on mistään lisensseistä ynnä mistään muista semmosista. Mä uskon, että se on ihan puhdasta rahastusta. Koska jotenkin tuntuu, että tää Forza Horizon 3 ainakin on ollut niinku aivan jumalatonta rahastusta. Niinku justiin noita pelissä on miljoona autoa, sitten saat tyyli 7 eurolla, saat 5 lisää. Mutta kun ne 5 on semmosia vitun premiumia, että ne on vaan pakko ostaa. Ja broileri mennään sitten jäänyt sillä lansiallansa hieman takavasempaa, jotta päästään tästä ohi. Tässä 7 ollaan tällä hetkellä ja viimeinen kierroskin on perkele käynnissä jo. Tää on kyllä niin kauhea. Tällä ei muuten ajeta enää metriäkään. Tää on niin kauhea auto ajaa. Ei yhtäkään kisa ainakaan. Nimittäin me mennään suoraan garakeen, ja nyt kun täällä on näitä Volvo-miehiä paikalla, niin mehän haetaan meidän pyhimys Volvo sitä ensimmäistä kertaa. Ensimmäistä kertaa päästetään peto irti. Ja lähdetään sillä tykittämään. Menikö huti? Joo, arvasin. Aivan, siis mä en pysty kelaamaan siihen. Nyt tää meni niinku ihan blörinäksi. Jos mä olisin ottanut sen ennen kuin ton tavallaan ton, no joo, viimeinen sija. Kyllä sopuli sijalle antaa, niinhän se on. Mutta continue. Jäädään nyt viimeiselle sijalle tällä kertaa. Ja käydään hakee se Volvo nyt, koska tää oli ihan piece of kuraa tämä laite, mutta spinnistä nyt se antaa ton. Nyt sen on pakko antaa, se on niin monta kertaa sitä mulle tarjoillut. 20 tonnia. Mutta olis saanut antaa kyllä. Siis tää auto on todella mielenkiintoinen. Tää mini. Mutta justiin niinku toi, että ei tää sitten just niinku se, että mielenkiintoinen auto, mutta sitten se, että sen ajettavuus on niinku kerrassaan semmoista skeidaa, että ei vaan yksinkertaisesti edes viitti yrittää. Liian tehokas, liian pieni, liian paljon luisto. Mahtava toi turbon soundi. Koirilla on asiaa ja kaikilla muillakin on asiaa tuolla alakerrassa. Keep right. 400 meters.
Vittu oli lähellä. 200 pitää saada mittari. Tai tutka. Antaa tulla. 221 ja 92. Ihan hyvä. Hyvä tämmöisellä. No niin, ja katsotaanpas nyt sitten. Mennään karakeen. My cars. Ja nyt otetaan täältä pyhimys. Pyhimys pitkällensä. Ja lähdetään sillä kruisailemaan ensimmäistä kertaa. D-luokan auto, 314 pojo. Tällä autolla ei ole tehty todellakaan yhtään mitään, eikä tulla tekeenkään. Tai ehkä ihan semisti tälle voisi jotain tehdä. Ai vittu! Hieman tuntuu semmoiselta piece of shitiltä tuon äskeisen jälkeen, mutta ei se mitään haittaa. Mä menen nimittäin... Pitäisikö katsoa, mitä tässä niinku seuraavaksi sitten niinku tekee? Mitä tässä tekisi? Tuolla olisi... Siellä olisi vissiin... Ei. Onko toi joku championship? Ei, siellä on siis championship. Mutta pitääkö sitä ajaa exhibition ensiksi ennen championshipia? Mä oon hieman ehkä tällä hetkellä sekasin näissä tämän mestan ajoissa. Mulla ei oikein mitään hajua, että mikä on ajettu ja mikä ei. Mieletön lahana. Taakelaiken lahanojen lahana. Laivojen laiva. Siisti auto. Ferraria kyllä tekis mieli jo ostella ja päästä tyypittämään. Mutta mä yritän nyt säästää vielä Ferraria. Anteeksi. Onneksi teillä oli tommonen betonista rakennettu aito, niin eipä tuu haittaa sitten mitään. Mulla nyt vähän auto varmaan kärsii. Skyline Viev Circuit. Mun mielestä siis nimestä päätellen tää on ajettu, mutta... Championship. Super Surfer Circuit. Mitä tarjoilee Super Surfer Circuit? Come on, we all had posters of these on our walls when we were kids. It's the Retro Supercars Championship. Retro Supercars. Nyt ei ajeta sitä. Ei. Siihen valmistaudutaan sitten hieman eri lailla. Nyt ei vielä. Katsotaan, mikä se tuossa on tuossa seuraavana. Mutta tää on varmaan joku sitten jollain möhkäleellä pitäisi ajaa. Mä epäilen. Mutta onko täällä nyt sitten, täällä oli muutama muukin tarjolla, niin mitäs täällä sitten olisi? Robin Schwartz on vetänyt Ford vs Holden. Ei täällä olisi mitään Volvo-kilpailuja tarjolla. Mitä tää nyt oikein meinaa? 1970-luvun Forza Player 17 on vetänyt semmosen ja jumaliste, sinne päästään. Volle on 72, niin me lähdetään ajamaan tää kilpailu. Aivan ultimate siistiä. Vakio Vollella ja... Ai että. Ui, katokaa nyt noita pellivanteita tuolla kromisella keskikupilla. Ihan... Bueno. Oh, täällä on kyllä kaikkia niin ultimate siistiä vehkeitä. Siis justiin tommosia niinku... Mielettömän hienoja 70-luvun värkkiä. Että lähti! Noniin! Kestää 5 minuuttia, että saa vaihtaa isompaa pykälää. Hieman ottaa nyt! Mutta kun pannaan tosiaan tähän autoon käytetään hieman rahaa, pannaan tähän vähän mottia, vähän turboa, vähän parempia renkaita, pannaan auto tonttiin ja korisarja, no hei, player, come on! miksi sinä olet tuollaisella romulla matkassa?
katolleensa. Ei, aivan uskomattoman siistiä. Aivan uskomattoman siisti katolus kyllä. Toi on kyllä niin. Paitsi että se on kyllä jännä juttu, että silloin kun mä tein siitä sen jakson, en mä saanut sitä kaatumaan katolle. Sen minä tiedän, miksei se mulla suostunut kaatua. Oliko se siinä, että mä muistan tontitinko mä sen? Vai mitä mä sille tein? Mutta jos mä sen tontitin, niin ehkä se syy on sitten siinä. Mä en kyllä siis, tiedättekö, niin lämä tiskis Mivoman morjesta. Ja tervetuloa sullekin vaan porukoihin. Kaikkien koslat kulkee justiin yhtä lujaa. Aa. Mä jätä. Älä sä nyt kuule ukkopoika sitä yhtään yritä. Noniin, vitu nuunot sivuhun. Varmaan ton ainoaan tolppaan. Niinhän sen on. Okei. Pitää vissiin vaihtaa kakkosen. Tällaisen radan laittanut, saatana. Täällä menee autokin aivan soppi. Mutta mahikset on hyvät. Neljäntenä tällä hetkellä. Ensimmäinen auto kyllä, se vetää kyllä niin kaukana, että en tiedä onko mahiksia. No tietysti jos tästä nyt vain päästäis kaikkien ohitte ja hiton lujaa. Tää on kyllä oikee tämmönen siis aivan mieletön. Ei ajeta tiellä metriäkään kilpailuun. Tästäkin ajaa taas. Lähetään offroadille, joo. Mä ostin justiin tämmösen offroad-auton. Tää on tää Volvon melkein XC90. Tää on XC vuosimallia 72. Cross country. Pyhimys. Pitäisikö tossa muka hieman jarruttaa? Pitäis siinä vissiin vähän. Mutta toi ensimmäinen, mikä hito vehje silloin? Se menee kyllä niin kaukana, että sitä ei varmaankaan kiinni saa. Ei jumalauta. Tästä tulee yhtäkkiä mieleen, että aivan niin kuin pelaisi jotain farming-simulaattoria tai jotain muuta tämmöstä. Että niin kuin, ei tunnu tippaakaan siltä, että pelattaisi autopeliä. Ja varsinkaan semmoista autopeliä, missä olisi niin kuin tarkoitus vetää katuautoa. No, tää on tätä. Siitä. Vielä kun tulisi juna, niin olisi niinku koko pakka ihan kondiksessa. No niin, sieltä. Ja varmaan sirvahtaa tästä joesta johonkin suuntaan. Ei ihan pahasti. Tämä on älyttömän pitkä kilpailu. Musta tuntuu, että tässä pitää olla loppuja aikoja sitten. Tää oli kyllä hauska kilpailu. Vaikka tämä kulkupeli nyt ei ehkä tänne ihan paras ollut. Mä epäilen, että se ensimmäisenä on joku sakelin maastoauto, joku rantakirppu tai joku muu. Eihän tätä voi päästä muuta. Second place. Siisti. Jeeppi, okei, sillä oli jeeppi. CJ576. No, jeepillä pääsee, se on ihan totta. Ai että, kun on mennyt pyhimyksen kylki vähän tollai ikävän näköiseksi. Punastakin väriä on tarttunut jonkun kyljestä. Ei ihan vielä saatu toista spinniä. Mutta eiköhän se saada järjestettyä jollain hassulla tavalla. No joo, seuraavaa kilpailua, vai pitäisikö mieluummin, hei, mä teen semmoisen tempun, että mä otan World Mapin Festival Arealle ja Fast Travelaan sinne. Ja nyt pannaan Volle ihan tappiin. Koska mä haluan oikeasti nähdä, miten tää auto käyttäytyy, kun tää on aivan tapissa, niin tapissa kuin auton ikinä saa. Tai no ei. Mä en mitään moottorinvaihtoa tee, koska mä edelleenkään dikkaa moottorinvaihtohommasta yhtään. Siinä ei mun mielestä se pilaa. Se pilaa sen idean, mitä tämä peli antaa.
Mutta tosiaan, totta tosiaan, sieltä mennään upgrades. Miten niin ei oo podikittia? Come on, kai tänne joku Liberty-valkki pitäis tähänkin autoon olla. Okei, okay, custom upgrade. Lähdetään pistään sitten äältä näin. Pistetään. Noon. Olisiko vielä sen verran sika, jotta muuttais tän auton vielä? Jos tästä tekis ihan jotain muuta, mikä tän tarkoitus on. Jos tästä tekis nelivetosen. Menisikö se ihan pilalle? Se saattaa olla kyllä, että se menis ihan päin helvettiä. Niin joo, mä olisin voinut todellakin käydä vaihtaa Aspirationin turboksi heti saman tien, mutta tää meni nyt näin. No ei se mitään, pitää vaan muistaa sitten käydä klikkaamassa se turbo täältä myöskin päälle. Tai käyttöön. Okei. Siellä olisi motin osalta kutakuin kaikki sitten jarrut pitää saada. Tän vois muuten ihan oikeestikin hieman kauhean näköinen kuin tontissa. Siis, no joo, tää näyttää jo rumalta. Pitää näin kaunista autoa tontissa. Rollgatesia me ei tarvita, koska me ei ikinä katoteta mitään autoa, niin se mitään turvallisuussysteemejä tarvita. Mut jumaliste, meillä on rahaa, meillä on kohta milli rahaa. Mä lupaan, että mä en osta kuin yhden ainoan spinin. Yksi ainut spini, ei enempää, ei penniäkään enempää. Tai no, siis niin, penniäkään enempää. Okei. Okay. Hot Wheels, eli Race Tire Compounded. Mitäs täällä on, mitäs meinaa 205? Pannaan 205 eteen, 225 taakse. Sitten Rim Style, vaihdetaan vanteekkiseen. Tehdään tästä joku aivan susipaskan näköinen. Joku ihan, no, tietysti tämmöistä autoa ei saisi nyt tehdä miksikään susipaskan näköiseksi. Mutta hei, nää vois olla muuten tyyliin sopivat. En tiedä, on noi kyllä aika American Racing -vanteet. No joo, antaa mennä. American Racing -vanteet kuulostaa erittäin hyvälle, mutta kuulostaako ne sitten, näyttääkö ne tämmöis Volvos hyvälle? 20 tuumaiset edessä ja takana. Oikeestansa, ei tää oo hei pahan näköinen. Aero Appearance. Muista tulee niinku haikalla mieleen ilman puskuria. Kyllä se jonkin sortin etuflärsö pitää olla. Onko tämä niinku tää Volvon oma, onko tää niinku jenkkimallin? Mikä tää? Otetaan toi. Toi lippa näyttää jotenkin niin. Aivan mieletön spoileri. Ihan mieletön spoileri, kyllä. Sitten tuon mallin puskuri. Nyt rupeaa olemaan niinku hieno. Siis tästähän tuli aivan mieletön. Mitäs täällä olisi niinku saatavilla? 1,6 intake 4 turboralli, eli tää on se perus rallimoottori. Sitten olisi 3,2 litrainen 6-pyttynen, mutta en mä. Niin, se drivetraini pitis vapata AVD-ksi. Sitähän mä halusin. Sitten turbo. Sitten pitää vielä kerran käydä siellä moottoripuolella hiippailemassa ja laittaa sinne single turbo. Vaihdetaan race turboksi ja sitten vielä intercooleri. Jo on, kuulkaa, mennyt rahaa. Hyi oloko. 71 tonnia. Damn, mä oon voinut katsoa, että paljon tähän tuli tehoa lisää. Mä uskon, että tähän tuli varmaan tehoa ihan mielettömästi. Ihan siis mielettömät määrät. Näenkö mä sen jostain täältä? En. Näin mä sen jostain, mutta en mä nyt muista, mistä mä sen näen. Kokeillaan nyt sitten. Aini kierrokset ottaa aivan mielettömän tympeesti. Kyllä, tää on. Tästähän tuli itse asiassa aika päh. Mutta noi äänet on kyllä aika killerit, niin ei oikein oo. Täytyy sanoa, että suomeksi sattuna ei oikein minkään muista äänet. Tuolta on kaikkien välistä. Ei vittu, ei ihan kaikkien välistä. Mikäs tossa on? Tossa näyttäisi olevan tommonen. Onko toi nyt sitten se championship? Mihinkä
en viittaa mennä, koska tää paistaa täällä niinku uutena. Continue Championship. Joo, en. Ei kiitos. Ei kiitos. Kysytään Anna Pannalta. Mutta mitä mieltä Anna on, että mitä me voitais touhata? What should I do? You have a friend in an online free roam session. Kyllä, ei kiitos. Tällä hetkellä. There's a barn find rumor that we could investigate. Ei kiitos barn findiakaan. There's a street race that you could take part in. Would you like to? Mä en pärjää tällä street races. Se on varmaa. Hey Tony, you have a friend in an online free roam session. No, mennään kokeilemaan street racea. There's a rumor there could be a barn find nearby. Mä en barn findia. Ensi jaksossa voitais katsoa barn findit. Laitetaan street race, 4,3 kilometriä. Vaikka tällä ei kyllä street races pärjää, se on yksi mikä on varma. Sillä mä haluaisinkaan tällä street raceen mennä, mutta katsotaan, ei tässä yhtään mitään muuta olisi. Tuolis drift zone. Activate championship. Undiscovered PR stunt. Käydään tsiikas toi mieluummin. Mutta mitä toi on? Tuntää kyllä. Tästä kyllä tulee vaan mieletön kulkema. In turn roundia. No ihme, tuo ei ollut Tenon kestävä puu. Oi, oi saatana. Mucky boy! Siisti kari. Aha, speed zone. Oi, oi, saatana. Tuosta aina paras, kun aina speed zoneilla on pakko törmätä johonkin. Ja sitten käy joka kerta noin. Mä en tiedä, että tää auto voisi olla kyllä aika sick, jos tän olisi jättänyt vain takavetoseksi ja jättänyt ton ABD-muutoksen tekemättä. Mut toisaalta sitten ihan kiva, tää pysyy lapasessa. Ja veikkaan, että sen RS2 tällä pieksisi ihan täysin. Okei, se olisi täällä näin. Se on kuitenkin joku tutka vaan. No jos on tutka, niin sitten se on, oh, joo. Mä arvasin. Speed trappi. 151.37. Kuinka lujaa siihen pitäisi päästä? No yhden tähden siitäkin nyt sitten näpähitte. Mut tos on heti jotain, kun kääntyy tästä. Sitten tänne näin, niin siellä palaa keltaisella jotain siistiä. Niin käydään tsiikaamassa, mitä se on. Ja tosiaan tähän autoon kyllä palataan vielä. Tää on niin siisti. Katsotaan se, mikä tämä on. Exhibition. Farmland Trial. Okei, nyt ajetaan se tällä mielettömän näköisellä Volvolla. No, täällä on 2002 Pemaria ynnä muuta siistiä. No ja Amerikan Racing on kyllä ihan, ne on ihan pilikkaa tälle autolle. Mikäs teet? Täällähän on kovakulkuisia vehkeitä, siis todella kovakulkuisia vehkeitä. Okei, se välistä vaan jostakin. Mene pois siitä nyt. Toivottavasti pyörähdyt ympäri ja meni katolle ja näin poispäin. Mä tuon sitten kukkia sulle, kun oot sairaalas. Tai liina sitten ikinä olekaan. Varmaan se pian ohittaa, mutta ui, saatana! Ei ollut oikein hyvä hyppy, mutta kyllä se ihan tarpeeksi hyvä hyppy oli. Joo, siitä. Näin. Laturi, morjesta. Ja tervetuloa vain teikäläisillekin porukoihin. Siisti nähdä uusia naamoja. Mä en olekaan kerinyt vielä tänä päivänä tutkaasta, että montako naamaa on porukoihin liittynyt, mutta niitä on oikeesti todella paljon jo. Nyt tää kisa menee niinku jotenkin huomattavasti paremmin kuin se edellinen. Tässä nyt ollaan jo ensimmäisenä. Lämminkin meinaa tulla. Mä en ole nimittäin vieläkään, vaikka mä sanoin, että pitäisi säätää tää force feedbackin hieman pienemmälle,
Mä en oo sitä vieläkään tehny ja tää on aivan jumalattoman voimakas. Noni, ei tänne ja... Sieltä ja... Muolta ja... Täpöttää ja... Näin ja... Kyllä! Paljonko vielä checkpointia? Mä oon vasta puolestavassa. Mun on jo niin kuuma, jotta... Jeez! Tässä olisi ollut tämmönen hyvä drift zonekin, mutta jätetään nyt sitten driftaalle, mutta ainakin pätkä siitä. Ainakin lippujen perusteella tai joku muu zone. Kyllä tää taitaa olla drift zone. Oi oi, asfalttia luojan kiitos. Asfaltilla ei hakkaa lähellekään yhtä lujaa käsille toi systeemi, mitä se hakkaa heti kun päästään tuolla pellolla. Kädet menee ihan belliksi. Sitten mahtava sladis ja... Noin, sutkua, syyhyy. Mahtavasti. No joo, mä vielä tiedän, että kun mä aikani näppäilen tuota handbrakea, niin mä vielä munaan sen niinku ihan oikeesti. Ja sitten kun mä munaan sen ihan oikeesti, niin just sen tietää, että siinä käy. Siinä ei nimittäin hyvin käy. Okei, finish tulee siinä. Ja varmaan mä uskon, että me saadaan tähän yksi pinni. Tai en tiedä, saadaanko levelattua. Todella hyvällä checkällä saadaan levelattua. Kuinka ollakaan, niin ostetaan sitten lisää spinnejä, jos ei saa. Mutta vaan kaksi. Ei tippaakaan enempää. Taas on koko kylki ihan rutussa ja konepellit ja kaikki on selvä. Kyllä, sieltä tuli spinni. Ultima GTR 720. Nah, come on. Okei, mutta 10 tonni ilmasta rahaa, se on ihan jees. Meikäläinen dikkaa. Okei. Sitten spinnien parin. 141 memberiä. Wow, ihan mieletöntä. Niin, aivan. Progressista. Skill pointteja on +9, mutta ei varmaan vieläkään saada ostettua sitä, mitä mä oon yrittänyt. Okei. Fast travel anywhere service is added to your festival. Use the map. Instantly hop around Australia. Kiitos. Tämän minä olen halunnut jo pitemmän aikaa. You have now unlocked the fast travel service. From your map you can now select any point and travel there instantly. Kyllä. Tämä on niinku semmoinen homma, mitä mä oon tässä halunnut jo pitemmän aikaa, että mä saan fast travelattua just sinne, minne mä haluan. Koska monta kertaa mä haluaisin esimerkiksi tehdä niinku videon siitä, että mä kävisin testaas jotain autoa lentokentällä, mutta mä en ikinä pysty menee sinne. Okei, ja siitä lähtee 1, 2, 3. Silmäkki Elvis näyttää pippeliä. 100 tonnia on Living Unicorn 75 saanut, mutta me saadaan enemmän, me saadaan vielä vähän paremmin. 50 tonnia, toi Fiesta olisi kertakaikkisesti hieman myöskin meikäläistä himottanut. Okei, sitten seuraava viimeinen. Tää on viimeinen spini nyt. Nyt lähtee. Tuot BMW, että mä en pakosta halua. Ja sen mä sitten kuitenkin saan, kun mä haluan sitä. Toi F100 olisi ollut aivan mieletön. Niin, kaksi vaan. Tää on se viimeinen. Sitä äskeistä ei ollut olemassa oikeasti, siis tää on... Okei, vittu 7 tonnia. Nyt nää loppuu. Mut Tenho kiittää joka tapauksessa. Kiitos jälleen kerran, että olitte mukana ja toivottavasti dikkasitte jaksosta. Mikäli dikkasitte, painakaa sitä pirun piukkua ja kommentoikaa ihmeessä ja tilakkaa kanava, lisää Forzaa tulee ja ynnä muita pelejä myöskin. Mutta oikein hyvää päivää kaikille. Morjestaa!